Moikka! Tänään mä kokkaan teille aamupalaa. Sori, kun tuo kamera vähän heiluu, koska mun pitää sitä, koska ei oo mitään mihin mä laitoin sen. Eli mä kokkaan kananmunaleipää. Siihen sä tarvitset kananmunia ja leipää. Ja rasvaa ja paistipannut. Ja laston ja lautasen. Aika paljon mä tarvitsen siihen tavaroita, että mä saan syötyä sen. Let's get started! Ensimmäisenä laitetaan oikein päin ja kutaselle. Sitten saat jääraapista voita. Noin, ja sitten sieltä otetaan voita. Vaikkapa tämän verran. Ja sitten se laitetaan sinne. Ja odotetaan, että se paistuu siellä se voi. Näin paljon se pitäisi suunnilleen sulaa, että siellä ei näy mitään kökkärettä. Sitten mä levitän sen tälleen. Ei muuta kuin ottamaan kananmunia jääkaapista. Otetaan sieltä yksi kananmuna. Ja rikotaan se. No niin, nyt rikotaan se kananmuna. Noin. Sitten se laitetaan roskikseen. Ja odotellaan, se kypsyy. Ja muistakaa käännellä sitä kananmunaa. Nyt tulee ensimmäinen kääntö. Ei tulekaan. Kananmuna ei ole vielä sen päällä paistaa. Ja sitä vähän sinne päin. Otetaan, että se vähän poistuu. Mä on kyllä varmaan halkasattu. Kyllä joku. Mun aina kaikki kananmunat menee pilalle, mutta lehtut ei. En tiedä miksi. Nyt odotellaan kypsyä. Tässä vaiheessa voi lisätä sen suolan. Mulla on tällaista hienoa suolaa, jos se näkyy tästä. Sitä laitetaan ihan pikkusen vaan. Jos ei tykkää suolaisesta kananmunasta, niin sitten voi laittaa ihan vähän vaan. Mä tykkään silleen aika suolaisesta. Että ei sen puolen jää. Sitten nyt mennään hakemaan ne leipää. Mennään hakemaan se leipää. Ja jos tykkää laittaa ennen kananmunaa voita, niin sitten laittakoon sitä määräaikaan, koska niistä tulee tarpeeksi. Leipä ja apua aina palaako puhtaan. Sitten otetaan vaikka toinen leipä. Sitten tulee tää kaikista vaikein osuus pikkusille. Tai pikkusimmille. Tai no ei tää ole kyllä vaikea, mutta tää on aika painava osuus. Nimittäin se, että se laitetaan tänne. Ja sitten ei muuta kuin vaan. Nyt se jäähdentyy se juttu. Noin. Sekin pohja on sille. Sitten otetaan se lautanen. Laitetaan sitä penkkiin. Ei ollut tällä puolella, vaan täällä. Tällainen tylsä lautanen. Mihin mä sitten laitetaan noin leivät tai jotain muuta aamupalaa, mitä sä nyt ikinä haluisit syödäkään. Mä menen katsomaan, mitä muuta täältä niinku löytyisi.
Mennään kattoo. Ai niin, ja nyt nämä kananmunat voisi pistää jääkaappiin takaisin. Sitten mä katselen, mitä täältä löytyisi. No mä ajattelin ottaa tällaista mansikkajogurttia tänne mukaan. Kattelee ohjelmia ja mansikkajogurttia. Otetaan lusikkakin mukaan. Tälle olisi hyvä syödä aamupalaa tällaista, että kannattaa syödä kuule kunnon aamupala, että sitten jaksaa koko koulupäivän. Mutta tässä tää aamupala olisi ja ei muuta kuin nauttimaan.